No entäs tämä sote- ja kuntauudistus? Siitä on olemassa hädintuskin työryhmän mietintö. Eikö se ole jotenkin pelottavaa, että vielä ei ole sairaala rakennustyötkään edes alkanut ja sitten yhtäkkiä tulee joku sote, joka vie sitten kaiken? No sote- ja kuntauudistus ovat isoja harjoituksia ja ne on myös täysin välttämättömiä. Me tarvitaan niin kuin julkiselle sektorille varmasti enemmän tehokkuutta ja myöskin kykyä saada aikaiseksi enemmän siellä kuin mitä tällä hetkellä tapahtuu. Ja se ei ole niiden ihmisten syytä, jotka julkisella sektorilla on töissä, vaan siellä on ihan tuhottomasti paljon sääntelyä, joka vaikeuttaa monia asioita. Ja sen mä olen ihan itsekin oppinut tässä niin kuin viimeisen vuoden aikana. Mutta tämä lastensairaalan rakenne ja juuri se, että sitä nyt rakennuttaa säätiö, tämän sairaalan, niin mahdollistaa sen, että tämä hanke ei pysähdy. Ja varsinkin kun siinä on paljon kansalaisten ja yksityisten toimijoiden rahoitusta, niin se ei saa olla riippuvainen siitä, että jos sitten kunta- tai sote-uudistuksessa tehdään sellaisia päätöksiä, jotka vaikuttavat näihin kiinteistöinvestointeihin, niiden hallintoon tai niiden tuleviin päätöksiin, niin lastensairaala on nyt tästä riippumaton. Ja se on tietyllä tavalla iso huojennus kaikille niille, jotka ovat myöskin lastensairaalan kanssa tekemisissä ja ovat siellä töissä. Tämä hanke toteutuu nyt ihan joka tapauksessa ja se tulee valmistumaan viimeistään itsenäisyyspäivänä 2017. Eli se on soten yläpuolella? Se on sotesta huolimatta. Okei. Esko Kovero, Salkkareiden Ismo, sellainen kysymys. Tunnen muutamia nuoremman sukupolven edustajia, jotka on esiintynyt sarjassa, ja se on kiusallista välillä katsoa, varsinkin jos mennään, sanotaan jollekin vähän pienemmälle paikkakunnalle, niin ihmiset tulevat suoraan näyttelijöille puhumaan roolihahmon asioista. Miten monta kertaa sulla on käynyt tuolla jossain Lievestuoreen ABC:llä niin, että Ismo on saanut kuulla kunniansa? Tuhansia kertoja. Niinkö on? On, joo. Mutta ihmiset on voittopuolisesti silleen hyvän tahtoisia, antavat hyviä elämänohjeita ja neuvoja. Ja sitten mä oon antanut niiden neuvoa. Siinä menee semmoinen 1,5 minuuttia, korkeintaan 2, kunnes se alkaa sitten valjata, että Herra Jumala, että enää mä tunne sua. Ja sitten ruvetaan pyytää anteeksi ja sitten selittämään sitä, että mutta kun sä joka ilta oot ollut meidän olohuoneessa, että susta on tullut vähän niin kuin perheenjäsen ja hyvä tuttu ja tälleen. Jos mä nyt nopeasti tuosta lasken, mitä 25% suunnilleen kerätään tämän sun johtaman projektin kautta. Kyllä. Sehän on mennyt ihan mielettömän hyvin, ainakin mitä olen katsonut, mitä se on näkynyt missään. Se on mennyt tosi hyvin ja meidän keräystulos on tällä hetkellä 19,7 miljoonaa euroa. Eli se on ihan huomattava keräystulos, jos ajatellaan, että kuinka moni suomalainen on jo osallistunut tähän hankkeeseen. Aika monet yritykset, yrittäjät, yhteisöt, muut hyvää tarkoittavat säätiöt ja monet muut. No mitäs Kiikki? Musta on ihana, että meillä on myöskin kulttuurin, musiikin, erityyppisiä edustajia mukana. Ja Cheekin lahjoitus oli tosi hieno, yhtä arvokas kuin kaikki muut. Kuka muu mukaan, voisi tähän sanoa. Joo, 100 000 euroa lahjoitti kuitenkin joka tapauksessa, niin helppohan se on tietysti sanoa, että helppohan hänen on lahjoittaa, kun on stadionitkin myyty täyteen 2 otteeseen, mutta onhan se poikkeuksellista, että ihmiset omista rahoistaan niin laittaa tuollaisia summia, 100 000 euroa, vaikka sitä olisi kuinka. Se on poikkeuksellista ja poikkeuksellista tässä hankkeessa on ollut se, että meillä on ollut tosi tärkeitä 5 euron, 10 euron lahjoituksia, jotka ovat olleet erittäin isoja summia joillekin ihmisille, jotka ovat antaneet vähäisistä omistaan paljon tälle hankkeelle. Ja sitten on toisia, joilla on ollut mahdollisuus, niin ovat antaneet enemmän. Et se on hienoa, että ihmiset antavat nimenomaan omistaan ja ovat henkilökohtaisesti tässä mukana. Ja jostain oli lukevinani, että et ole edes missään vaiheessa harkinnut jääväsi sarjasta pois. Pitääkö paikkaa? Ei vakavasti, en vakavasti. Mä oon viihtynyt kyllä tosi hyvin. Ja siitä suuri kiitos tuolle meidän tiimille. Äsken kehun noita käsikirjoittajia, joita ei voi koskaan kehu liikaa, mutta tietysti pitää kehua myös kaikkia. Siis ihan meidän loistavasta autonkuljettajasta, joka mut toi tänne. Terveisiä vaan, Laura. Jos kuuntelet, niin autonkuljettajani aika. Ei porsaat. Ei se ihme, että kaveri on 15 vuotta viihtynyt. Se on vakuutuskysymys. Me ei saada ajaa autoa. Kato, vakuutus ei korvaa sitten, jos sattuu työmatkalla. Näin se mun käsityksen mukaan on. Ja sitten tietysti kaikille muille siellä maskiosastolle, lavastukselle ja kaikille terveisiä.
Te olette tekemässä siis elokuvaa Viking, The Rise of the Warrior, jonka on tarkoitus niittää mainetta genre-elokuvana yli kansallisten rajojen. Tehdään englannin kielellä. Rahoitus on järjestynyt, suurin osa siitä ainakin. Me tehtiin rahoitussopimus tämmöisen amerikkalaisen Hollywoodissa toimivan Epic Picturesin kanssa. Joo. Ja eli he rahoittaa 90% elokuvaa, me tuodaan 10% siihen. Ja ollaan oikeastaan casting-vaiheessa. Vetävä tähti vielä uupuu, että sitä etsitään. Onko joku sellainen käsikirjoitettu juttu, mikä on Ismolle laitettu, niin mitä et ole suostunut tekemään? Ei, silleen niin kuin yksi yhteen. Niin, tarkoitan, että kun Ismo on joskus kieltänyt oman poikansa ja on tullut peliriippuvuutta, mutta onko jotain? Ei, sanotaanko, että tämmöisiä finanssiä sitten, jotka me pystytään yhdessä hirveän hyvin niin kuin ratkaisemaan, että silloin kun Ismo oli väkivaltainen lapsia kohtaan, niin mä vaadin sillä tavalla, että siihen pitää kirjoittaa siltä niin kuin semmoinen story, että se on joku syy, että se ei mene niin kuin hyvää päivää huomenta ja sitten se vetää suoraan niin kuin daijuun. Vaan että se täytyy ärsyttää tiettyyn pisteeseen, kun se sitten se malja lääkähtää yli. Et siinä on semmoinen draaman kaari. Ja se mun mielestä me onnistuttiin siinä ihan meitä kaikkia tyydyttävällä tavalla. Asenne on rock. Radio Rock.